päivää kaikille. Mulle on annettu, tai joku on muotoillut tämän erittäin haastavaksi otsakkeeksi, voidaanko tiedon ja tutkimuksen keinoin ehkäistä lasten huostaanoton tarvetta. Siinä oikeastaan toisaalta helppo vastata, että varmaan voidaan, mutta vähän riippuen siitä, että puhutaanko, haetaanko sitä vastausta yleisellä tasolla vai että yksittäisen lapsen tasolla, ja toisaalta voi vastata, että ei voida, ei aina. Mä ajattelin, että mä jaan tämän kolmeen osaan. Tässä on tämmöinen tunnustusosa ja sitten on kunnioitusosa ja sitten ehkä jonkunlainen innostusosa lopuksi. Tämä innostus liittyy semmoiseen, oikeastaan nyt voi katsella aika pitkälle jo taaksepäin, tämmöinen työuran mittaiseen yritykseen niin kuin yhdistää erilaista tietoa. Niin tilastotietoa kuin tutkimustietoa kuin käytännön tietoa kuin kokemustietoa. Et nyt mä enemmän puhun ehkä noista edellisistä ja oikeastaan se tunnustus liittyy siihen, että mulla on semmoinen viharakkaussuhde ollut aina näihin tilastoihin ja numeroihin. Et osittain se on niin kuin sattumaa ja ajautumista, että niitä on päässyt tai joutunut penkomaan ja käsittelemään ja analysoimaan. Ne kertoo paljon, se on tärkeää tietoa. Numerot merkitsee. Ja oikeastaan nyt viime vuosina sitten Pohjoismaissa on ollut paljon rekisteritutkimusta. Ja semmoinen uusi aalto on oikeastaan käynnistynyt. Ja Bo Vinnerljung Ruotsista on ollut siinä hyvin vahvasti mukana. Ja tämä viimeisin Boon, se on hyvin taitava asettamaan näitä kuvia. Viimeisin kuva on se, kun hän on tutkinut ruotsalaisia perheitä ja asettaa vastakkain sellaiseen äidin, joka on korkeasti koulutettu, jolla on vakinainen työsuhde ja asuu parisuhteessa, ja toisella puolella on äiti, joka on yksinhuoltaja, jolla ei ole työtä, jolla on vain peruskoulu käytynä, niin mikä on näiden kahden äidin lasten todennäköisyys tai riski tulla sijoitetuksi kodin ulkopuolelle ennen kouluikää? Sen huonommassa asemassa olevan äidin lapsi on tähän toiseen verrattuna 225-kertainen. Ja se kuva tai se numero on todella iso. Ja kyllähän se kertoo yhteiskunnallisesta tasa-arvosta ja sosioekonomisten tekijöiden merkityksestä ihmisen hyvinvoinnissa ja siinä kiertokulussa ja kietoutumisessa, missä sosiaaliset ongelmat kanssa löytää paikkansa. Tämä oli vähän niin kuin sitä numero-osaa. Ja sitten tämä kunnioitus liittyy oikeastaan siihen, että on pitkään ollut tuska siinä, että nämä numerot kertoo vain osan todellisuudesta ja pitää olla tarkka aina minkä osan. Ja tuska siitä, että miten vähän me lastensuojelusta tiedetään. Ja sitten se kunnioitus siihen, että valtiovarainministeriö käynnisti kolme vuotta sitten selvityksen, johon kutsui maan huiput, emeritusprofessori Jorma Sipilän ja sosiaalisten ongelmien tuntijan ja tutkijan ja talouspuolelta Eeva Österbakkan. Ja nämä kaksi kävi läpi sitä, että miten näitä julkisten palvelujen vaikutuksia sekä julkiseen talouteen että lasten ja nuorten hyvinvointiin voi, mitä niistä voi sanoa, mikä on se vaikuttavuus. Ja ministeriö kysyy, että kohdentuuko palvelut tasapainoisella tavalla näiden sosiaalisten ongelmien ehkäisemiseen ja korjaamiseen. Ja Jorma Sipilä sitten jatko nyt viimeisimmässä yhteiskuntapolitiikka-lehdessä ja tunnusti, että vaikeampaa on kuin luulisi. Että on kovin vaikea tietää, miksi ja miten suomalaisten lastensuojelun asiakkaaksi tullaan ja miten sieltä lähdetään, mihin lähdetään ja kuinka valtakunnallinen tietokanta on kurja, Jorma Sipilän sanoin. Että se tavallaan lohdutti, mutta sitten se ei kuitenkaan lohduttanut, koska tämän asian tiimoilla on pitkään itsekin ollut. Tästä lastensuojelun avohuollosta ei tiedetä oikeastaan mitään. Että nämä asiakkaiden kokonaismäärät tiedetään, mitä kunnat ilmoittaa. Ja se on niin suuri määrä lapsia, 90 000, suuren kaupungin asukasluku. Sijaishuollosta tiedetään vähän enemmän, mutta ei siitäkään paljon. Me ei tiedetä mistä lasten perheistä, niin kuin tämän meidän rekisteritiedon, lastensuojelurekisterin pohjalta, ja myöskin niistä sijoitusten syistä laki kieltää niiden keräämisen. Ja
tavallaan mä vielä tuohon avohuoltoon sen verran menen, että meillä on niin paljon tapahtunut myös näitä hyviä asioita ja hyviä käytäntöjä, on kehitelty perhetyötä ja niin poispäin, mutta näissä Tuomaksen esiin nostamissa sotkatietokannoissa ei tunneta sitä, kun sotka on kuitenkin silloin oma historiansa, miten se on muotoutunut, miten palvelut sinne on muodostunut, niin meillä on paljon aukkoja nyt tältä osin. Ja me ollaan nyt lähdetty vähän selvittämään, että mitä me voitaisiin näistä syistä tietää, ja ministeriö on antanut toimeksiannon, ja meillä on siinä, puhun ehkä kohta vähän enemmän siitä. Mutta edelleen tämä kunnioitus Sipilän analyysiä ja Österbackan analyysiä kohtaan, niin Sipilä toteaa, että näissä oloissa tutkimus ei voi kattaa hallinnon ja politiikan tietotarpeita, ja nythän puhuu paljon tämmöisestä niin kuin valtakunnallisesta kattavasta yleisestä tutkimuksesta ja näiden interventioiden vaikuttavuuden tutkimus on äärimmäisen vaikeaa, se varmaan tiedetäänkin. Jonkin verran kansainvälisesti on niitä tehty, mutta niiden siirtäminen suoraan Suomeen voi olla pikkasen ongelmallista. Et vaikka tämä on edelleen Sipilän ajatuksia, että vaikka enemmistö lapsista voi hyvin, tai vaikka koulutus- ja terveydenhuoltopalvelut olisivat keskimäärin parantuneet, niin tämä hyvä ei näytä muuttuneen lastensuojelun asiakkaaksi tulleiden lasten elämässä hyvinvoinniksi. Et nämä universaalipalvelut ei yksin riitä. Tarvitaan kohdennettua, räätälöityä, juuri siihen kysymykseen vastaavaa toimintaa. Ja Sipilä hyvin niin kuin vahvasti kysyy sitä, että ollaanko me tekemässä muodostamassa uutta alaluokkaa, jonka integrointi ei politiikassa pidetä tärkeänä. Ja hän jopa sanoi, että käynnissä on historiallinen kokeilu, miten hyvin pienet ja epävakaat perheet selviytyy yksin yhä vaativammassa ympäristössä. Mutta voi ajatella myös, että kyllä tästä vaikuttavuudesta Suomessakin on tutkimustuloksia. Nyt on kysymys aika paljon myös siitä, että mihin verrataan. Sen mukaan, mihin verrataan, niin myös se vaikuttavuuden tulokset vaihtelee. Et jos verrataan huostaanotettuja lapsia väestön samanikäisiin, niin ne riskit ja puutetta ilmentävät seikat ovat hyvin merkittävät. Mutta kun verrataan muihin sijoitettuihin samassa iässä, samoihin paikkoihin sijoitettuihin, niin erot kapenee. Ja kun verrataan siihen hetkeen huostaanoton jälkeen ja lapsikohtaisesti verrattuna siihen tilanteeseen, kun tuli tai pääsi huostaan, niin silloin tulokset näyttää pääsääntöisin hyvältä. Tilanne on kohentunut. Ja hyviä merkkejä on näkyvissä myös siitä, että sitä huolimatta, että lapsella on todettu erilaisia psyykkisiä vaikeuksia ja kouluvaikeuksia ennen huostaanottoa, niin joka toinen on suorittanut peruskoulun tutkinnon, peruskoulun jälkeisen tutkinnon. Ja niiden huostassa olleiden lasten työllistyminen, jotka on suorittaneet ylioppilas- tai jo korkeakoulututkinnon, niin ei enää ole vastaavan ikäiseen väestön työllistymiseen nähden 24-vuotiaana suurtakaan eroa. Et nyt me aina haetaan sit sitä vertailukohtaa kohtuudella. Et huostaanottohan on juridinen päätös. Ja se tarve syntyy tietyssä tilanteessa. Me tiedetään, että niissä tilanteissa usein on kysymys yksinhuoltajuudesta, köyhästä perheestä, monilapsisesta perheestä. Ja tokihan sitten voi olla se, että mitä voidaan ehkäistä on, että kun me tämmöinen tilanne ja avun tarve havaitaan, niin siihen autetaan, eikä anneta sen pitkittyä ja uupumuksen lisääntyä. Ja että voidaan ihmiseltä kysyä, mitä tarvii ja ottaa se vakavasti. Ja voidaan ajatella, että se lähiverkosto ja yksityiset ystävät ja muut voi olla semmoisia, joita tuetaan auttamaan siinä tilanteessa. Me tiedetään, että melkein 60% lastensuojelun asiakkaana olleiden lasten vanhemmilla on jonkin sorttista psyykkistä problematiikkaa, tai että 3/4 lapsesta ei voi psyykkisesti hyvin. Me tiedetään, että huoltoriidat on kärjistyneet ja ne tuottaa kysymyksiä, joissa lapset jauhaantuu tilanteita.
Sipilä korostaa sitä, että miten näitä ongelmia sitten hallitaan, miten me tiedetään näistä kaikista, me puhutaan niistä paljon, me halutaan hyvää, me halutaan ehkäistä, me halutaan varhain tukea. Miksi ne puheet ei muutu teoiksi? Puhutaan näyttöön perustuvasta päätöksenteosta, mutta esimerkiksi nyt lastensuojelusta kerätään vähemmän valtakunnallista tietoa tänään, kun kerättiin 80-luvulla. Puhutaan vaikuttavuudesta, mutta tähän vaikuttavaan työhön ei aina näytä olevan varaa. Puhutaan prosessien hallinnasta, mutta enenevästi aikaa tuhlataan tehottamaan kontrolliin. Jos taas kontrolli toimii ja työntekijä pelkää joutuvansa riskien toteutumisesta vastuuseen, hänen kannattaa puolustautua ulkoistamalla riskit laitokseen, sanoo Sipilä. Tällaista niin kuin paremman osaajan palvelun piiriin ohjaamista aina on ollut ja sillä on hyvät puolet myös, mutta että tässä nostetaan nyt toisia ulottuvuuksia esiin. Sipilä korostaa, että kun on madallettu ilmoituskynnystä, jotta on hyvässä tarkoituksessa ongelmiin voitaisiin puuttua varhain, niin on samalla luotu iso asiakasmassa, niin iso, ettei sen kanssa ehditä työskennellä. Karkean arvion, hänen arvionsa mukaan, joka kolmannen suomalaisen lapsen asioita käsitellään joskus lastensuojelussa. Se on hirveän paljon. Mä kun kuulin ensimmäisen kerran, mä en oikein uskonut sitä, mutta täytyy uskoa nyt emeritusprofessorin laskelmaa. Ja hän päätyy siihen, että semmoista tietoa, jota välittömästi hallinto tarvitsee, niin semmoista tutkijat ei välittömästi voi tarjota, vaan että siihen tarvitaan aika paljon aikaa, että sellainen tutkimusohjelma ja tutkimuskoonti ja koordinointi saadaan aikaiseksi. Ja joskus sitä myös miettii, että onko se pienessä maassa yksin tarpeellista vai kuinka kansainvälisesti sellainen kannattaa tehdä. Mutta jos palaan vähän siihen otsakkeen kysymykseen ja ehkä tähän innostusvaiheeseenkin, että siitähän voidaanko tiedon ja tutkimuksen keinoin ehkäistä lasten huostaanoton tarvetta, niin me yksi suunta nousee siitä, että miten me ymmärretään huostaanoton syillä tarvetta tuottavilla tekijöillä. Me ollaan aika pitkä perinne niin kuin lähtee hakemaan lapsen oireilusta ja vanhempien toiminnasta ja tämmöisistä perhekohtaisista ja yksilökohtaisista syistä sitä syytä. Mutta itse asiassa on varmaan kysymys paljosta muusta. On kysymys siitä, että mitä palveluja on tarjolla, miten riittäviä, miten vaikuttavia ne on. On kysymys siitä, mikä on se lähiverkosto, mitä lapsilla on asuinympäristössä, suvussa, perheessä. On kysymys siitä, miten sosiaalityön resurssit on jakautunut, minkälainen tilanne ja paine siellä on. On kysymys siitä, miten tätä työtä johdetaan. On kysymys monista kunnalliseen kulttuuriin, toimintakulttuuriin liittyvistä seikoista, jotka yleensä ei tule vahvasti tässä esille. Ja kuitenkin, kun siitä kuntien kanssa keskustelee, niin ilmiselvää on, että siinä kuntatodellisuudessa, taloudellisessa todellisuudessa, palvelujärjestelmien muutoksen uudelleen organisoiminen soimisen todellisuudessa, uusien lakien niin kuin yhteensovittamisen todellisuudessa, uusia muutoksia odotellessa, siinä tilanteessa näitä kysymyksiä tulee eteen odottamatta ja osa niin kuin sillä tavalla kehittyen, että ne ei ole äkillisiä yllättäviä, vaan pitkän kehityksen ja työskentelyn tulosta. Ja toinen, että miten sitten voidaan ehkäistä, että mistä me tiedetään, että niin kuin yleisellä tasolla, kuntatasolla, että juuri nämä palvelut ja tukimuodot ja keinot ehkäisee lapsen huostaanoton tarvetta ja sitä, että juuri tämän lapsen kohdalla on voitu ehkäistä tämmöinen tilanne. Miten tutkimukseen perustuen, miten me voidaan ennakoida ja
perustella niitä päätöksiä? Ja mitä tietoa me silloin oikeastaan käytetään? Ja mä voisin kuvitella, että silloin käytetään hyvin paljon monenlaista tietoa. Sitä niin kuin tutkittua faktatietoa, me käytetään meidän tunnetietoa, me käytetään sitä omaksuttua moraalista koodistoa siitä, että milloin pitää tehdä ja puuttua ja mihin suuntaan. Ja kuitenkin siinä on se lapsen etu, joka tätä koodistoa ohjaa. Tämä mun innostus oikeastaan liittyy tämmöiseen huostahankkeeseen, huostaanoton taustat ja syyt ja palvelupelut kustannukset, jossa me ollaan 8 kunnan kanssa pysähdytty kaikkien näiden kysymysten äärelle ja monien aineistojen äärelle. Ja se innostus liittyy siihen, että me ollaan voitu tuoda hyvin monen tasosta tietoa siihen, vähän niin kuin kuntalaboratorioon, missä ei ole pelkästään kuntien edustajia, siis perussosiaalityön, johdon, palvelun, tilaajien ja tuottajien edustajia, vaan siinä on myös osaamiskeskusten, sosiaalialan osaamiskeskusten edustajia. Siellä on 3 osaamiskeskuksen, 2 yliopiston ja sitten tämän niin kuin opetus- ja tutkimusklinikan praksisten edustajia. Ja se porukka yhdessä tämän THL:n kanssa, meidän tutkijoiden kanssa, yhdessä tehdään sitä. Me yhdessä niin kuin tutkitaan. Työntekijät kerää tietoa, kerätään tietoa tilastoista ja kuntien niin kuin arjesta. Ja se ei ole sellaista, että me kerätään se tieto ja sitten me tullaan tulosten kanssa, vaan me tullaan ihmetysten ja ehdotusten ja havaintojen, joista me jatketaan sitä prosessointia yhdessä. Ja se on hirveän antoisaa. Meillä on nyt tänä vuonna kootaan monenlaista tietoa. Siis lapsikohtaista seurantaa siitä, että mistä nämä kaikki monet tilanteen taustalla olevat seikat, mitä mä äsken mainitsin, mitä ne kuvaa, mitä on ne kuntakohtaiset tekijät ja mitä niistä voidaan yhdessä ymmärtää enemmän kuin kukin yksin. Mä oikeastaan kerron sen verran, mä sain Rika Rajalalta semmoisen väliaikatiedon, kun meillä on aineiston keruu menossa ja kunnat niin kuin 7 kuukauden ajalta ottaa joka ikisen lapsen, joka tulee sijoitetuksi tai jonka sijoitus vältetään tämän tiedonkeruun piiriin. Ja nyt tältä välistä otettuna, joka ei ole mitään lopullista tulosta, niin oli kiinnostava nähdä, että niitä lapsia, joiden me vielä kysyttiin niin kuin sitä suuntaa, että onko se suunta sijoitukseen vai suunta kotiin, tai että löytyykö jo 3. vaihtoehto, niin siinä oli niitä kotiin meneviä suuntia eniten tällä hetkellä. Siellä oli 90 sellaista lasta. Semmoiset, jotka oli selvästi suunta sijoitukseen päin, oli 50. Ja niitä, joissa nyt oli vaihtoehto löytynyt, oli 10. Mutta kaikki kunnat ei tätä omien kiireidensä ja sosiaalityön vaikean tilanteen takia ole ottaneet tähän mukaan. Ja me annettiin siihen mahdollisuus, kun ne sosiaalityöntekijät ajastansa tähän nyt panee ja toisaalta kyllä kertovat, että saavatkin siitä, että saa aikaa pysähtyä. Mutta tämä kuva on nyt vaan tuosta niin kuin ainoa tilastokuva, minkä mä toin. Niin kuin tämä on vaan niin hätkähdyttävä siinä, että yhä enemmän tämmöisiä 13 vuotta täyttäneitä on siinä, jotka tulee kiireellisesti sijoitetuksi. Ja nehän on kaikki koulussa, mutta sitten on niitä, jotka on koulu jo just loppunut. Ja viimeksi Dorothy Scott on muutama vuosi sitten jo todennut, että kun systeemi on paineenalainen, niin se voi muodostua lapselle vaaralliseksi. Ja Alhanen Kai meidän tutkimuksessa totesi, että tässä vaarantunut suojeluvalta tutkimus lastensuojelujärjestelmän uhkatekijöistä, niin analysoi niitä uhkatekijöitä ristiin. Ja se on musta asia, jonka äärelle pitää pysähtyä. Me ollaan tekemässä työtä, tasaamassa eriarvoa. Ja se tehdään räätälöidysti jokaisen lapsen kohdalla. Et kyllä voidaan ehkäistä huostaanoton tarvetta, mutta silloin sen tiedon pitää muuttua toiminnaksi. Ja silloin siinä ei ole kysymys pelkästään sosiaalityöntekijän toimista. Kiitos. Kiitos, Tarja.